Stop tykkänään! Juuri tuollainen kuuntelija ansaitsee kuulla tämän jakson. Jakso kuunnella läpi ilman keskeytyksiä. Ja 22 on podcasteja täällä nyt vain 22. Ja 22. Ja 22. Niin saapuu aina tunnelma Tää nyt on nyt sitten vain 22. Ei olla 22, vaan ollaan kohta jo 25. Oho, jumankaupa. Sieltä tuli oikein kyllä semmoset rulautukset. Tämähän on kato nyt hienoa, että mähän pystyn vekslaamaan tähän kato hommannut ihan mitenköhän sä. Hieno tulet vehket, se on hyvä kun sulla päivittyy toi sun setuppi aina kerran viikossa ja mä menen näillä samoilla vanhoilla. Ja sä meet aina samalla vanhalla, mutta ei voi kato mitään. Toiset on rahamiehiä ja toiset ei oo. No en nyt siitä tiedä. Ja toisaalta hyvä sanoa, että kerran viikossa kun taas viime jaksosta on varmaan aikaa on. No kuinka kauan siitä nyt sitten onkaan, niin. Emme voi tietää. Mutta tässä on ollut nyt kaikenlaista. No on ollut kyllä todellakin kaikenlaista. On ollut joku sanoi tämmöiselle risteisellekin hienon nimenpare. Mutta mikähän perkele se oikein oli? Ei ollut niinku ristiäiset vaan. Olisiko ollut kastajaiset? En minä. Niin, tai nimiäiset. Niin se on taas se ei pistetä kirkkoon. Niin sitten. Mutta teidän lapsennehan kastattiin kristilliseen uskoon. Kyllä. Isän ja pojan ja pyhän hengen nimeen. Aamen. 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 Herra olkoon teidän kanssanne. Koin myös sinun henkesi kanssa. Ristikäämme kädet ja Kästikäämme ridet ja hiljennykäämme esirukoukseen. Niin. Ja näin. Isä meidän, joka olet Thaimaassa. Ja tuosta. Pyhitetty olkoon sinun Vittu matkasi. niin. Sinun ladyboysi. Niin, jotain semmoista. Voi, että nyt siinä Jumalan pilkko. No, ei tässä ole välttämättä taivaaseen menossa kuitenkaan. No ei, siinä voi näköjään porteilla käydä kääntymässä. Sitten siellä vaan joku juudeja sanoo, että hei, sulla ei ole mitään asiaa tänne. Niin. Eikö se ole se Pietari, joka niitä avaimia pitää siellä porteissa? Niin, onko se Pietari, että Pietarilla on ne avaimet? Niin. Sitten mä menen sinne huutaa, että Pietari, laske minut sisääsi. Tai sit sinne pitää kato sniikata sinne. Niin, pitää olla sniikki 100. Niin, ja sitten kato pickpockettaa ne Niin on. avaimet sieltä. Sait uuden itemin, vittu, taivaan porttien avaimet. Ai saatan. Näitsi. Sitten se on, ja rupeaa ihmettelemään, kun niitä porttien toisella puolella. Millä helvetellä se sinne pääsi? Mä sanoin, sehän sä haluaisit tietää. No ei, mutta enpä kerro sulle. Mun yritäpä avata tätä porttia. Ai, sulla on avaimia. No, sitten heittää siitä. Sillä lailla. Saattaa. Heittää ne tällaisessa saarita kiinni ja sitten ne tippuu taivaasta. Niin. Sitten niistä tulee vähän niinku Dragon Ballissa ne lohikäärmekuulet. Niin on. Sitten täläytetään taivaan avaimia. Ai saakeli. Mutta joo. Olimme ristiäisissä. Niin olimme ristiäisissä. Todellakin vain joo. Meikäläisen tyttärin ristiäisissä. Niin. Sinä pääsin nyt se kummisereksi. Niin, minun rakkaan kummilapseni. Kiitos tästä kunniasta. Ai saatana, kaavit hölskyy joka suunta. Joo. Voi heti sanoa, että olivat heittämällä helpommat kuin minun omat ristiäiseni. Ahaa, niin sinä olet kumminkin joku ihme saatana huutaja. Silloin kun minä olin paikalla kyllä omissa ristiäisissä, niin Olitko? Olin. En olisi uskonut kyllä. En muista niistä yllättäen hirveästi, mutta olen kuullut kyllä legendaa, kuinka oma rakas kummistani on pitänyt minua sylissä ja minä olen vaan huutanut ja riehunut ja raivonnut ja potkinut hänen housunsa jalasta. Mitenkä voi perkele potkia housut jalasta sinne? Sano. Eikö kannattaa saattaa vyötä tai noita henkseleitä? Niin, mutta ja se oli vielä kirkon alttarilla. Aalton kirkkorilla? Mutta me emme olleet sentään kirkossa. No ei, me olimme täällä. Täällä studiolla. Täällä studiolla nimenomaan, joo. Ja vieraita oli suurin piirtein se 22. No aika lähellä. Ei kovin paljon vajasta jäänyt. Tai vajaaksi jäänyt siitä lukemasta. Oli todella kauniit juhlat ja hienoa oli. No voi, se on aina sitten vähän tuommoista jeesustelua, mutta kyllä voi tässä nyt sen paljastaa, että kyllä minulla oli hieman naurussa pidättelemistä, kun
siellä pappi oli, että niin, te niin tahdotte kristilliseen tapakasvatukseen tämän lapsen kastaa ja Jumala olkoon kanssasi. Ja vahtasi, että täällä ollaan ollaan oikein. No aina joka paikassa aina kumminkin tätä Jumalan sanaa veisaamassa. Aina ollaan oltu Jumalan lapsia. Ollaan. Mitähän perkelettä piti sanoa? Niin kuin se ennen näitä ristiäisiä tietenkin niin. Sitten, niin tämä pappi sitten oli yhteydessä, että hän tulee sitten käymään täällä meillä niin vähän jutustelemassa, että käydään lävitse sitten, että miten se homma kulkee ja haluaa tutustua meihin nyt sitten niin. Hieman ennen kuin juhlat koittavat. Ja joo, se pappi sitten tuli siinä viikkoa aikaisemmin apoten, kun juhlat oli. Ja kirjasi siinä sitten sen kului ja kertoi, että mitä siinä nyt sitten on ja mitä me sinne halutaan ja näin poispäin. Sitten rupesi loppuun kysellä jotain omiansa, niin mitenkäs oikein kysyi? Kysyköhän se tyyli häntä, no mitenkäs, mikäs teidän suhde on? Herraan, Jumalaan, Isän kaikkivaltiaseen. Olen sanonut erittäin lähellä Jeesusta. Joo, todella lähellä. Aina rukoilemassa, aina sunnuntaisin kirkossa. Ja näin. Tuosta tuli hyvin mieleeni, kun oltiin, koska on ollut toissa vuonna, käytiin yhden kaverin kanssa vappuna tuolla Koskenrannassa, kun siellähän on aina hirveät bileet aina. Niinhän siellä on. Sitten siellä oli tämmönen joku saarnamies ja sitten oikein saarnaamassa Jumalan sanaa. Niin? Muutakin oli jotenkin hauskaa, että vappuna siellä on joku herra kertomassa vähän totuuksia. Siis kenen kanssa sieltä ollut? No, sanotaan, älkäämme mainitko hänen nimeään, jos hän ei halua olla podcastissa. Olin yhden kaverin kanssa siellä. No yksi sitten vain. Yksi sitten vain. No niin. Sanotaan vaikka häntä Kaalepiksi. Niin. Olimme Kaalepin kanssa. No niin, olitte Kaalepin kanssa siellä sitten. No niin. Sitten hetken kuunneltiin sitä paasaamista. Sitten mä olin että ei saa kyllä, että lähden kohta kyllä vähän haastaa, että keskustellaan vähän tuosta Jumalasta. Sitten että no ethän mene, no ei sitten. Mutta sitten se oli siellä itse, että jos on mitään kysyttävää, niin tulkaa vaan kysymään sitten. No. Minä sitten rohkeana poikana menin, että totta kai. No, että millä sä voit niinku todistaa mulle Jumalan olemassaolon? Että miten sä sen sitten todistat mulle? Niin. Hän oli siinä sitten, kun seisoi tosiaan siinä Molokin päällä, mikä on siinä puistoravintolan vieressä. Joo. Niin sitten se voisi yhtäkkiä selittää, että kun tässä on tämä puisto, tässä on tämä ravintola, niin se on Jumala luonut tämä. Se on Jumalan luonut tämä. Jaha. Mä olin sillä, että no eikös ne ole kuule ihan varmaan työmiehet rakentanut. No Jumalan luomus. No Jumalan luomus kuule tää. Siinä on kaupungin puutarhurit käynyt kyllä pistämässä perkeleen puut pystyyn vuonna 1920 jotain. Sitten mä että miten sä mulle sitten sen selität sen, että kun Jeesusta kuvataan aina valkoisena miehenä, mutta eihän Jeesus nyt voinut olla valkoinen, kun se on tuo jossain Lähi-idässä kuitenkin pannut menemään. Niin. Sitten se meni ihan solomuun. Nyt kysykö vielä ollaan, että pannun menemään? Joo, en nyt muista täyttä niin, tarkkaan tavallista. Sitähän ei Raamatussa kerrota, että onko se siellä niin. painanut menemään. Mutta sitten se oli hetken hiljaa. No kyllä mun on pakko sulle myöntää, että virhe siinä on kyllä tapahtunut. Kyllä siinä on virhe tapahtunut. Mä otan se selvää. Mutta sitten se siitä Jumalan todistamisesta, niin se on tämä puistoravintola, kun se on Jumalan luomus. No niin. Ei tämäkään ole tullut tähän tyhjästä, kun se on Jumalan luomus. No ei, tommonen helppo todistella, kun joo. Se on vaan tämä. Kaikki tässä on Jumalan luomaa. Niin sitten me jatkettiin siitä sitten matkaa ja sitten siinä tuli vielä jotain, ilmeisesti hänen tovereitansa jakoi tämmöisiä tekkolappuja, että tervetuloa kirkkoon ja oletko kuullut Jeesuksesta. Sitten oli jotain meille sitä lappua ja mä että ei kiitos, että kyllä me ollaan ihan toivottomia tapauksia jo. Eihän kukaan nyt ole enää toivoton, tuli sitten vastaus. Mä että kyllä minä olen ainakin aivan toivoton tapaus tässä kohtaa. Sitten se katsoi mua sillain niinku itse saatanaa silloin. Niin. Sinä senkin. Jatko matkaa. Syntinen. Niin. Mä otan selvää. Joo. Mikäs se oli toissa kesänä, kun mekin oltiin jotain Koskenrannasta istumassa, niin sinä rupesi siinä sillan reunassa. Sehän kiipesi siihen kaiteen päälle tai joku tasenten päälle sinne sillalle. Siis se oli sama äijä. No sama äijä? Joo, se oli se sama äijä, mikä siellä oli. Sitten JBL:n kautta hirveätä mökä. Mutta se oli viime kesänä, koska meidän piti äänittää silloin Koskenrannassa. Niin olikin, joo. Meidän piti ottaa siellä äänittää ja sitten me löydettiin semmoinen hyvä rauhallinen paikka. Niin. Mutta sitten yhtäkkiä hirveä huuto alkoi. Niin alkoikin, joo. Sitten mentiin niinku sinne
Ratinan Suvannon. Niin oli. Sitten lopulta. Niin kuin me istuttiin siellä sillan kuppeissa siellä. Joo. Just se päätti tulla siihen valistamaan ihmisiä. Niin. Ei mulla niinku sinänsä ole mitään niinku sitä uskoa. Ken uskoo hyvä, jos se luo jollekin jotain hienoa, mutta vittu lähdet saarnaan johonkin tonne Koskerantaan vappuna, kun siellä vaan nuoriso päihtyy menemään vittu, niin siellä varmaan hirveästi kiinnostaa. Jumalais. Saatana. Ja siinähän oli ollut nyt, että siinä Hämeenkadulla Jonelen vieressä oli ollut joku 2 tyyppiä jollain pianolla ja kitaralla, jota ei me. Oh joo, Jesse-lauluja lauleskelemassa. Joo, mulla meni ihan ohi. Olisiko ollut viime viikolla? Ja eikös viime vuonna ollut myös se oli se joku satanan auto peräkärryn kanssa, missä oli se joku hirveä plakaatti, että homous pois kouluista ja televisiosta ja jotain. Sitten soitti jotain kirkkomusiikkia autosta. Mikähän vittu juttu sekin oikein on? Siinä oli lähdetty tekemään kanssa oikein. Älkää altistako lapsia, älkää altistako. Saatana. No, siinä oli lähdetty tekemään Jumalan työtä, sanan saattamista. Mitä nämä oikein on nämä ristiretkeilijät? Apostolit. Ristiretkeilijät apostolit. Apostoli. Lähetyssaarnaajia. Opetuslapset. Lähetyssaarnaajia. Niin. Opetuslapset lähetyssaarnaajissa. Siis kun aina tiedä, saa lukea sitä, että kun porukkaalla menee hermot, kun tulee jotain Jehovan todistajia tai jotain niin kuin aina ovelle, niin mä olen edelleen, mä odotan kuin kuutana, siis kun mä harmittaa, että kun mä asun semmoisessa talossa, missä on niinku toi alaovi aina lukossa, tai kaikki nykyään ne on aina lukossa varmaan, mutta kyllä mä niinku kerran haluaisin kokea sen, että joku Jehovan todistajat tulisi tiedä mun ovelle ja mä otan, tervetuloa. Puhutaan ihan niin paljon uskonnosta, kun te vaan ikinä tahdotte. Minä voin kyllä. Ja jos saatte minut käännytettyä, niin käännyn sitten kyllä ihan mainiosti. Veetikäisestä Jehovan todistajia. Mutta joo. Sitten rupeat päästäkin sisään, niin sitten rupeat olemaan siinä jossain kohtaa. On tunnin siinä jo paasennut, että ei perkele. Niin ne on lähdössä, mutta älkää nyt viemeenkö. Se on kahvi on jo tippumassa. Niin, kahvi on tippunut, joo. Niin. Saisiko olla peräti jotain särvintäkin vielä päälle? Vähän niin sua kylkeä ja kahvia tassille. Niin. Ja sitten vielä pari norttia. Semmonen, se oli se toi Kollotomppa. Mutta joo, ei oo Jehovi. En mä tiedä. Kiertääkö nykypäivänä edes mikään Jehova? En mä tiedä, kiertääkö ne enää. Kai ne on jättänyt tämmöiset paikat rauhaa, missä on toi ovisummeri, ettei niitä päästä sisään. Kerran on itse asiassa vahingossa aukessu Jehovalle sitten oven, kun ovisummeri soi. Ne. Ja vastasin siihen puhelimeenkin sitten. Mutta kun eihän sitten se mitään kuulu, mitä se siellä oikein hölpätti. Ja se tuli tietenkin meikäläisen ovelle heti ensimmäisen rinkuttele. Ja sitten sieltä katsoi heti sitä lippulappua kouraan ja sanoin sen välittömästi, että joo, että anna olla, että ei minua kiinnosta. Sitten se mummo oli ihan pettynyt ja tympäätynyt, että ei kiinnostakaan. Vaikka oven minulle aukaisit. Mä ajattelin, en vittu kuulu, kuka siellä oikein on. Mieti, kun ne tiedätkö menee ja sitten ne koputtaa ovessa. Siellä on joku semmoinen oikein niinku vanha liiton saatanan palvoja semmoinen. Niin, perhana. Sitten ne rupeaa väittelemään keskenään. Ei saakeli. Mennä risti väärinpäin sinne ovelle suoraan. Sehän on vasta hauska olisikin. Ihanaa, kun ruvettiin, tää on nyt se kauan otettu uskontojakso, pääsee oikein ränttäämään. Mutta no niin, Jerusalemin valloitus. Niin, no mä menen siihen Jerusalemin valloituksen tässä nyt, kun tänään aamuvuorossa töissä, niin toi työkaveri jotain. Tai kun soi toi Jari Sillanpään Pariisi Helsinki biisi. Jari Sillanpään Pariisi Helsinki. No mikä se nyt? Eikö se ole joku Pariisi Helsinki? En minä tiedä. No. Siltsun biisei. No se on se. On lähtenyt mun maailma shell. Mutta sit siinä sanotaan niinku jotain Notre Damesta jossain kohtaa. Niin sitten ystävämme Kolloteukka siinä sitten rupesi höpöttää jotakin Notre Damesta, että mieti kun se räjähtäisi tai jotain. Notre Dame. Eikö se ole niin, että jos se romahtaisi yhtäkkiä? Mä otan että kerran sitä jo poltettiin. Ne. Mut sitten rupesin niinku miettimään, että kun aikanaan, kun ristiretkille lähdettiin, että saatiin vähän rahaa tuohon Notre Damen rakentamiseen, niin mieti sitä porukkaa, mikä sitä on niinku rakentanut. Että kuinka kova se niiden usko on ollut, kun on sillä, että ei saatana, että kun ne, jotka on sitä lähtenyt rakentamaan, niin edes niiden lapset tai lapsenlapset ei edes ole nähnyt sitä niinku valmista kirkkoa. Ne. Kun se on rakennettu joku 100 vuotta. Ne. Mutta sitten sulla on rakennettu tota kirkkoa sitten, minkä kerkeettä se elinikäisen aikana vie. Niin, mutta Notre Dame, sitä rakennettiin sitä vielä vähän aikaa.
Niin, ja sitten mä rupesin miettimään, onko se Espanjassa vai missä se on se joku kirkko, mikä ei ole vieläkään valmis. Voi olla, ja sitten jotain... Mikähän se olisi? Olisiko ollut peräti joku Kölnin katedraali tai joku, Niin. mitä rakennettiin joku 600 vuotta? Niin, mutta siis just tommosen niinku tarkoitan. Ne. Mutta mun mielestä jossain on vielä se joku kirkko, mikä ei niinku vieläkään valmis. Sitä on rakennettu jostain 1300-luvulta. Olisikohan se Espanjassa? Mun mielestä, mulla on semmoinen muistikuva, mutta ei. Ja sekin, että mitä helvettiä se nyt enää, tai niinku mitä siellä tehdään. Niin, mikä siinä kestää? Niin. Että tänne nousee 100 kerrostaloja viikossa 7. Niin. Ja ratikkatyömaakin tulee 3 vuodessa. Ne. Tai ratikka tulee 3. Töitä kirkkoja saatana saada valmiiksi. Niin. Luin tuossa aamulla sen otsikko tuli pari päivää sitten vastaan, missä luki, että niin, ratikkatyömaa Länsi-Kosovossa etenee. Ja mä olin, että ei muuten etene. Mä ajattelin, kyllä nyt taas propagandamedia. Just käytiin sana Koillis-Kosovon tienolla ruokakaupoilla tuossa Vännäviikolla, niin siinä sitä just kattelin, että ei ole kyllä todellakaan edennyt. Siis kyllä taas niinku luojansa kiittää. Siis jos mun pitäisi mennä autolla töihin joka päivä, niin kyllä meinaan sekois pää kyllä. Siis ihan järkyttävää, kun se oli niinku ennen työmaatakin siellä oli persestä ajaa joskus ruuhka-aikoina. Niin nyt vielä kun se on vielä hyvä sieltä suunnata kun tulee, kun siellä ei saa kerran autoilla siinä. Niin. Tätä Hatanpään tienolla sitten. Niin. Niin sieltä päin kun tulee, niin sun pitää jumalata puoli Tamperetta kiertää ensimmäisen, että sä pääset edes keskusta. Johtuu Tampereen kieltä, että pääsee Kosovoon, vittu. Se on rankkaa. Oh. Mutta joo, siis. Joo, ratikkatyömaa etenee, vittu. Niin, juu, Etenee. Etenee ihan helvetti. Ja miksi se etenis perkele? Niin. Ihan käsittämätöntä, en pysty. Mutta ristiretkelle siis tarvitsisi lähteä, että saataisiin ratikka valmiiksi. Niin. Mistä se nyt oikein kiikastaa? Onko se Jerusalem? Niin. Onko se, mikä se oikein on? Onko se Via Dolorosa? Mieti, kun menisi ratikka suoraan Jerusalemiin. Vähän siistiä. Niin olisi. Menisin saman tien. Menin sinne kyselemään, että täälläkö se Jesse? Täälläkö se naulitti? Täälläkö se on se Jesse? Voi Jesse, niin, Jesse. Missä se? Tässäkö se kuulukin? Voi. Jesse. Sinne heiteltiin vaatteita ja oksia. Niin, sit se on Tommi Läntinen ottamassa kitaraa, että wow, Via Dolorosa, yeah. No niin, siitä taas pienet semmoset. Ai saatana. Kärsimyksen tie. Joo. Mutta palataanko me siihen alkuperäiseen aiheeseen? Niin, hyvin harhaili tuosta ristiäisistä. Mutta oli ihan hauskat ristiäiset. Oli. Tai mä tiedän, ei hauska ei välttämättä oikein sana, mutta meni hyvin hienosti. Niin. Joo, ei se onneksi liian kauan paasannut se pappi siinä. Että oliko se ilmoitti, että hän nyt pitää pienen puheen tässä. Niin. Mutta ei nyt ihan ylenpalttisesti ruvennut. Niin, ja hänkin ehkä osasi vähän lukea The Room, että kun oli myös paljon lapsia paikalla niin hän osasi ehkä pitää sen sitten sellaisen. Olisi pitänyt siinä semmoinen tunnin saarina. Niin no. Ja voi kun Jereliinakin oli sitten niin kiltisti koko ajan. Voi. Paitsi vähän lopussa menisi ruveta vähän kiukuttelemaan, mutta kun lyötiin kummisedän syliin, niin hiljeni saman tien. Voi. Järkytty. Vittu, mikä tää? En tiedä, kyllä pelkäskö niin helvetisti, että ei uskaltanut sanoa mitään, mutta hiljeni saman tien. Saat olla. Sootana. Joo. Tuli ristiäisistä mieltä veljeni ristiäisissä joskus aikanaan. Niin, no, sitähän en tietenkään muista yhtään mitään. Niin. Mutta legenda kertoo, että serkkuni oli kuullut siellä, kun on nimi Miri Joonas. Niin serkku oli kuullut sitten, että pappi oli sanonut, kato nimeltä, se oli kuullut, että Miljoonas Mikael. Miljoonas Mikael. No niin. Ja ihmetellyt, että mitä helvettiä, että mitäkään näin tarkkaa tietoa voi olla, että on Miljoonas Mikael. No niin. Joo, rakas äitisi kanssa heitti kyllä hyvää juttu tässä aina, kun tässä kyseltiin koko ajan kaikkia, että tai niinku Maamsellin porukat siinä kyseli ja kaikkea, että millainen tää Jere sitten oli pienenä ja voi. Niin. Sitten oli koko ajan kaikilla, no ei Jeressä mitään, mutta velipoika olikin sitten aivan täysin toinen juttu, että siinä sitten oltiinkin. No niin, sillä lailla. Kun ei ollut velipoikaa paikalla puolustelemassa itseään. Hän on rapakon toisella puolella. Niin. No, olisiko se sitten mitään puolustanut? Olisi vaan ollut sen, että on saatana. Ottanut. Sillä vaan piti olla. Oli että en muista asiasta mitään. Niin. Ei voi syyttää minua. Ei voi. Joo, mutta semmoista. Siinä ristiäiset oli jo. Ristiäiset oli. Ja meni. Ja hienot oli. Niin. Hyvät oli. Ja no. Niin. Ja rahaa menee kyllä tommosiin. Rahaa menee.
No mihin sitä rahaa nyt ei menisi, saakeli? Niin. Aina sitä menee vaan kaikki alleen. Niin. Ei tämä yhteiskunta toimi ilman rahaa. Ei. Saattaa. Niin. Hän tulee vielä Jerelinakin tuntemaan nahoissaan. Ja se rahaa, kun menee, niin ei edes playoffi-peleihin ei pääse. No niin, hienolla aasinsillalla. Eikö päässyt? Niin, no. Tai nimenomaan luulisin, että sillä rahallahan pitäisi nyt päästäkin, mutta niin. kun tässä on nyt nähty, niin voi. Mutta hienoa kiekkokevatta ruvetaan kyllä elelemään tässä nyt sitten. Toivoin Tampereen paikallisfinaalia, mutta se nyt ei se olisi ollut vissiin, eikö olisi ollut muuten mahdollista. Kerropa nyt siinä oikein ammattilaisena, että miksi ne teki nyt tällainen, että tässä nyt pelataan nämä välierät tällainen, että paikallistaistelua. No se johtui tuosta Saipa Ässät-sarjasta. Niin. Että jos sanois Ässät vienyt, niin sitten olisi ollut Tappara Ässät. Mutta miksi se sillain sitten meni? Tai olisi mennyt? No se menee sitten varmaan runkosarjan sijoituksen perusteella, että mitenkä ne siitä sitten arpoutuu sinne. Ja voi, tulee Tapparalle kylmää kyytiä. Voi. No toistaiseksi on tullut kyllä kylmää kyytiä. Miksiköhän ne niinku sulaa, tai on sulanut nyt pari vuotta kyllä näissä niinku ihan vitun 6-0. No eihän se dynastia nyt voi iankaikkisesti kestää. Niin, mutta kuitenkin, kun eikö ne runkosarjassa ollut helvetisti paremmin, tai pelasi niinku periaatteessa kauden paljon paremmin kuin Ilves. Joo, Tappara voitti runkosarja. Niin. Ja nyt ne sulaa sitten ihan vitun täysin. Näin. Saatana. Tosi samahan nyt oli siis viime vuonna. Niin. Ilves pudotti 4-0. Mutta no kyllä siitä tuli just tuli paikallispeleistä kyllä, että mikä siinä tilastot, että kumpi on vienyt, mutta kyllähän niitä Ilves on enemmän vienyt nyt männä vuosina noita paikallispelejä. On siis ihan helvetisti on, mutta kaikkien paras siis on tämä molempien joukkueiden saatanan faniyhteisö siis kummassakaan ei ole niinku normaalia ihmistä, mä en ole nähnyt niinku, ei. Siis kun ei voida olla edes sillain, että ylpeitä, että menisi edes Tampereelle joka tapauksessa voittoon, vaan mitä niinku rumemmin ja kovemmin vittuillaan toisille, niin sitä niinku parempi meininki. Joo. Eilisessä pelissä oli hyvä. Ilves teki 2-0 maali. Joo. Ja mä en tiedä, mitä siellä Tapparan fanikatsomassa oikein tapahtui. Eikö se oli muuten toka erä kun alkoi? Joo, jossain siellä. Niin sitten mä kanssa yhtäkkiä vaan huomasin sitä, että mitä helvettiä sieltä Tapparan päivästä sieltä on hävinnyt sieltä laidan takaa niitä helvetimoinen plakaattia ja ihan tyhjiä paikkoja. Siis tää juttuhan nyt oli se, kun se on nyt se juttu siis vissiin, että ensin Tappara on kieltänyt niinku sen tämmönen joku vitun lippujen heilutuksen. Sitten Ilves teki saman homman, että kielsi. Niin mun ymmärrys nyt oli siitä se, että se lähti nyt tästä, että sit niitä satanan lippuja eilen heiluteltiin. Sitten järkkärit tuli sanoa, että tää loppuu nyt. Sitten ne fanit kävi järkkäreiden päälle. Ja sitten ne heitettiin vittuun. Voi jumalauta. Näin mä niinku käsitin tämän homman. Niin. Ja oli ihan mahtavaa, siis kun sitten näin sitten eilen TikTokista, kun joku oli sieltä Ilveksen päädystä kuvannut, että kylläpäs mouhoja nyt harmittaa, kun ne nyt jo lähtee menee ja just tästä tilanteesta, kun ne lähti meneen sitten. Niin. Selvitin muuten myös eilen, että mistä tää juttu tulee, tää vitun Mouhijärvi juttu. Niin, no. Tiedätkö mistä se niinku oikeesti tulee? En oikeesti en tiedä, niin. Mistä tulee. Niin koska ilmeisesti tilastollisestihan niin kuin Tappara ja Ilves-fanit menee oikeasti aika 50-50. Niin. Mutta oliko sitten, että Ysärin lopussa vai 2000-luvun alussa, niin joku satana Mouhijärven meijeri tai joku on ollut Tapparan pääsponsori. Ai ja niillä on ollut ihan saatanan isot niinku sitten tietysti niinku logot niinku paidossa. Niin. Niin siitä tulee tää Mouhijärveläisjuttu. No niin. Mutta niin sitten siinä videossa ne lähti niinku menee siitä. Niin sitten joku oli kommentoinut siihen, että no vittu meidät häädettiin. Ja siinä kommentissa oli 50 vastausta. Ai perhana. Missä ei ollut mitään muuta kuin, että siellä ilvesläiset haukkuu tapparalaisia, tapparalaiset haukkuu ilvesläisiä. Joo, totta kai. Mutta ei, vittu te ootte kyllä niinku kaikki idiootteja. Se on hyvä, jos on perkeleen kommenttikentässä. Joo, ja kun just about kuukausi takaperin oli hirveä juttu tästä Ilveksen vitun suljettu osasto 41 pelleilystä. Niin heti kun se on nyt niinku vähän laantunut, niin sitten tää satanan Tapparan porukka rupeaa vittu perseilee vittu ihan samalla lailla vittu. Ja sitten ilveslaiset haukkuu niitä niinku ne ei olisi tehnyt koskaan mitään vittu. Ja se on tommonen loputon sua vittu. Ei. Ikinä ei niinku, ei saatana. Oliko se jääkiekossa vai jalkapallossa, kun ne osasto 41 rupesi siellä? Se oli jääkiekossa, kun ensin ne teki ulosmarssin liigapelissä
Niin teki, joo. Ja sitten oliko sitten seuraavana päivänä, kun oli se joku Winterklassikki, missä oli vittu jotain 16-vuotiaita. Niin, ei vittu kun se oli se. Niin sitten se oli se. Ne meni sinne, että vitun huora ja tapa itses vittu. Ja joo, mä ajattelin, joo, hieno kuulla. Joo, hyvä mennä tämmöisen lasten tapahtumaan. Joo, ja sitten se oli, että sitä ei järjestetä sitten enää jatkossa. Joo. Ja sitten nehän koitti päästä kätensä pois siitä, että ei se me oltu. Joo. Mutta eikö se tosiaan ollut, että se tulee niinku nyt jalkapallosta, kun sieltä on nyt tullut sitten tää vittu huliganismi. Rajoitetaan tähän jääkiekkoonkin. Joo, ei se kyllä jääkiekkoon kuulu sitten kyllä millään tasolla. No eikä se kyllä mun mielestä kyllä kuulu jalkapalloon, niin, mikä hulikaani meininki. Siis en mä nyt niinku fanitusta siis totta kai sun pitää niinku omaa joukkuetta kannustaa, mutta sitten just tommonen, no ensinnäkin se, että mennään marssitaan ja ammutaan jotain soihtuja vittuja, jotain niin mun ihan vitun naurettavaa touhua. Sitten just tommonen, varsinkin vielä jollekin niinku teineille ollaan että tappakaa ittenne vittu. Mä oon onpas tosi... Kannustavaa. Kannustavaa kannustamista. Joo. On todella. Vaikka olisi niinku kuinka teidän vittu vihollisjoukkueen pelaajia, niin vittu. Joo. Ja sekin oli kyllä mun mielestä kyllä perin huvittava kyllä, että mistä johtui tää osasto 41 ulosmarssi ja niin, pelipoikotti. Se oli se DJ-juttu. Niin, ai saakeli. Että on suullisesti jo jonkun herran kanssa sovittu, että kaikilla pelikatkoilla niin DJ ei soita musiikkia, että ne saa pitää sitä omaa hoilutusmeininkiänsä siellä, mutta sitten on kumminkin Ilveksen isot herrat pyörtäneet puheensa ja musiikkia soitetaan joka välissä. Mitä ne on? Niitä satana ultroiksi tai joku, ne on oikein ultrafaneja. Niin. Joo. Ei vittu, ne on siis, tämä on nyt julkinen kannanotto, että kaikki olette vitun pellejä, vittu ihan oikeasti. Ei saatana. Kyllä se möykkä kuuluu siihen niin enikeis, vaikka se musiikki pauhaasi. Joo, ja sitten tiedätkö, mennään ihan helvetin ylpeänä sillä me lähdemme nyt ulos täältä. Joo, ketään ei kiinnosta. Teille vaan nauretaan. Kukaan ei ole sillä, että vähän siistiä. Nyt on oikein meininki. No. Ja kauanko olivat sitten käymättä peleissä? Joku pari viikkoa vai kuukauden päivät? No oliko edes niin? Ne oli joku 2 peliä pois ja sitten meni taas. No olisiko se oli joku viikon. Muistan, että 7.3. oli iso uutinen sitten. 7.3. palaamme hallille. Joo. Taisi olla tyyli, että ne ei käynyt jossain parissa kotipelissä ja sitten ne ei lähtenyt sinne jokin vierasmatkalle tai joku tommoinen. Niin, varmaan joku tommoinen oli jo. Mutta niin kuin, että mä oon, vai. Ei helvetti. Niin, se on valitettava tosiasia kumminkin, että pitäisi kaikkien ymmärtää, että suomalainen kansa ei ole ne, mikä ei missään fanipäädyssä me peliä kattoo, niin ne, ketkä siellä muualla istuu, niin ei siellä uskalla katsoa ihmiset lähtee mitään möykkää pitämään. Niin, ja kun ei edes kiinnosta, kun ei se ole niinku edes uskaltamisesta kiinni. Mutta ja eikös ainakin viime kaudella mun mielestä oli, että ne oli oikein niinku tapellut Ilves ja Tappara-fanit niinku siellä hallin ulkopuolella. Oli joku peli oli ollut, että siellä oli ollut joku mylläkkä oikein siinä. Mä oon, että no toki mua ei kiinnosta jääkiekko, sillä että mä katson vähän koripalloa ja sitten vapaa-ottelua, mutta niinku, että ei mulla tulisi ikinä mieleenkään, että mä lähden vaikka sun kanssa tappelemaan tonne pihalle, koska se tyyppi, ketä mä veikkasin, että voittaa toisen, niin se häviskin vittu. Niin mä niinku... Niin, mitä sille niinku valitetaan? Koska niinku... Meni siitä pelaajia myllyttää, että saatana pelaa sitten paskasti. Mulla on kyllä muutakin elämää kuin se, että kuka vittu voittaa jääkiekossa. Oh. Ei helvetti. Oh. Kyllä nyt kato, jos IPA tippuu, niin kyllä tässä olla niin maanmyyneitä ja masennutaan. Joo, ja siis fakta on se, että ihan sama kumpi sitä nyt voittaa, ja vaikka jos Tappara tekee joku nousun vie, tai sitten, että Ilves pyyhkii Tapparan 4-0, niin siis sehän ei ole niinku rehtihäviö kellekään, vaan jotain on tapahtunut. Kyllä jotain on tapahtunut. Sitten vittu itketään ja huudetaan seuraavat 2 viikkoa. Pelejä pyöritellään, että kuule tossakin kohtaa tapahtui semmoista ja oli paitsioa ja oli taklausta ja oli vaikka mitä. Siinä oli just hyvä siinä tässä TikTok-kommenttitappelussa, niin ensin siellä oli, että ei kun tää oli Facebookissa itse asiassa, koska totta siis kai... tämä tappelu vai? Joo, tää tappelu oli Facebookissa. Se oli, taisi olla liigan sivu, mikä just laittoi tästä sitten, että 6-0 ja pää. Niin. Sitten sinne oli joku tapparalainen kommentoinut, että helvetti, että hävettää tää oma paska pelaaminen tai jotain.
tai siis niin kuin, hän oli siis fani, Niin. mutta kommentoi, että vituttaa, kun oma joukkue ei saa pelatakaan enää ollenkaan. Oh. Sitten sinne oli joku kommentoinut, että vittu te mouhijärveläiset olette perseestä. Totta kai. Sitten sinne oli joku kolmas kommentoinut, että Tapparan menestyksen lasku on joku ruotsalaisten salajuoni, koska mikä vitun Grönborg ja jotain ja Tre Kronor ja jotain ja sitten se heitti vähän jotain tommoista. Niin no mä eilen siinä lähetyksen aikana sitten kuultiin, että siis Richard Grönborghan siellä on päävalmentaja, mutta molemmat apuvalmentajatkin on ruottalaisia. Joo. Niin sit se äijä, joka kommentoi sillä alkuperäiselle äijälle sitä mouhijärvelystä, niin sit se vastasi tälle äijälle, että mitä vitun kieltä säkin saatana idiootti, puhuuko sä jotain Mouhijärven kieltä vittu saatana vittu? Mutta kyllä, siis te niinku voititte ja sua ärsyttää noin paljon, niinku, että ei voi ihmiset olla niinku kiltisti, mutta. Ei. Niin, eikä varmaan me pistettäis tonne ulos niin toisille huuteleen. Ei ennen kuin on kossupullo kiskastu naamariin. No siis sanotaanko, että sen näköisiä kavereita oli profiilikuvien perusteella kyllä, että kyllä hiljaa oltaisiin, jos niinku kasvokkain laittaisi, mutta. No se olisi hyvä vaan mennä jollain peränimimerkillä huutelee tonne. Joo. Mutta sitten mä rupesin miettimään sitä, että jos vaikka sitten NHL:ssä vedetään Stanley Cupista, mä en tiedä mikä joukkueet siellä olisi semmosia niinku kovia kilpailijoita keskenään. Mutta sanotaan vaikka, että joku Florida Panthers ja Boston Bruins vaikka olisi verivihollisia, niin. No itse asiassa Panthers ja Tampa Bay Lightning on vaikka nää nyt sitten, niin vittu millaista tappelua siellä on sitten? Siellä varmaan satana ammutaan porukkaa. Niin, siis ihan tommoista. En tiedä. Siellä muutenkin just käytellään menee tussarilla vähän väliä milloin mistäkin syystä. Tulikin NRin playoffista, minä tuli vastaan niitten hinnoista. Paljon siellä maksaa playereihin. En edes tiedä, mutta. Liput. Mutta voin kuvitella kyllä. Niin, että jos täällä nyt pääsee halvimmillaan 30 niin. kattoo, niin siellä oli, en muista minkä joukkueen lippu oli niinku halvin kategoria, oli $90. Joo. Mutta sitten oli Buffalo Sabresilla, niin halvin lippu maksaa $450. Joo. Mutta sehän ei ollut sitten vielä mitään, kun puhuttiin sitä sanan Super Bowlista silloin, että mitähän mä nyt valehtelin, että mitä ne oli joku 5 tonnia oli niinku halvin lippu jostain yläkatsomon perseestä vittu. Ei herra jumala. Mutta siis sillä että no kyllä ne jenkit noin niinku hinnoittelun kyllä osaa. Joo. Mutta mitä 450? Niin. No, mutta joo, on siinä kanssa kyllä. Mutta sitten tuli TikTokissa vastaan video, olikohan Buffalon omalta tililtä, niin kyllä vaan porukkaa käy. Käy, ihan varmasti käy. Ja niin kuin käy Super Bowlissakin. Joo, kyllä se varmaan ihan loppuun myyty, kyllä varmaan yleensä on. Siinä saa koko vuoden säästää rahaa, että saa Super Bowlin lipun. Joo, ja parikin vuotta varmaan. Mutta just sitä, että sinne oot vähän perheen, niin sä menet 4 lapsen kanssa sinne ja vaimon kanssa. No. Sitten siellä pitäisi vähän syödäkin. Mitäs toinen oikein kustasi? No semmoinen 30 tonnia. Se on loppuelämä velkavankeus. Kiitos tästä. Kämppä vielä, kun käytiin katsoa Super Bowlia. Ja meidän joukkue hävisi vielä. Sekin. Voi perhana. Sitten mennään tappeleen, saatana. Ai saakeli. Mutta joo. No, en mä tiedä. Mä toivon vaan, että saataisiin myös Tampereelle mestaruus. Niin. Viime vuonna ei tullut, niin. Siis eihän Ilves mestaruutta voita, sehän on varma. No onko noin? Aha, no ruvetaanko tappelemaan? Niin. Isäni siis lainaten, kun se oli viime vuonna, silloin kun Ilves heitti Tapparan niin helvettiin. Niin. No ihan sama, kuin ei Ilves nyt mitään mestaruutta ainakaan voita. Mutta no se ei no niin, se oli hyvä. No niin, mutta ei voittanutkaan. No ei voittanut. Mutta eipä voita Kalpakasta tänä vuonna. Ja se on Saipa, voi. No riippuu mitä katsotaan, mutta tällä hetkellä musta kyllä tuntuu, että se on Ilves Saipa finaalissa. Noniin. Ja sitten on luotto omaan joukkueeseen. Väitän, että Saipa voittaa. Niin, juuri näin. En tiedä, mulla on kyllä aivan se ja sama. Aivan sama. Mutta mieti kuinka paljon Tampere on sitten sekaisin, jos Ilves voittaa. No en tiedä. Yli 40 vuotta on kulunut siitä, kun viimeksi on kannua nostettu. Mieti, kun siellä on sitten joku semmoinen vanha patsi, joka on ollut 40 vuotta sitten viimeksi torilla, kun Ilves on voittanut, niin se on edelleen siellä. Kyllä minä muistan, kun minä olin torilla viimeksi. Niin. Eikö siinä ollut näin kylmä silloin vielä?
Mutta siis no en mä tiedä, jos voittaa niin sen verran. Just tiedän, että se koko saatanan keskusteli paskataan ihan täysin ja se vitu suihkulähde viedään helvettiin sieltä, kun se räjäytetään paskaksi. Niin, no siellä tuodaan se lasikuvu taas päälle, ettei kukaan kiipeä. Niin kai se siellä on edelleenkin varmaan, mutta se helvetään kato helvettiin. On. Ja sit kato, kun Mouhijärveläiset suuttuu, kun Ilves voittaa, niin nekin menee sinne tappeleen. Niin no, siellä on varmaan sen takia, että on hirveän mylläkkä päällä. Sitten siellä on puoli Tamperetta on putkas meinaa. Sitten me ollaan siellä räjäyttelemässä taas sateenvarjoja. Niin kun kerran niin se yksi se Tappara. Niin. Huimis se kultajulkis. Oli muuten kyllä säälittävät. Siis se oli niinku mä olisin voittanut jonkun yleisurheilukisan ala-asteella, niin saman verran oli porukkaa huulimassa. Joo. Se oli kyllä jännä. No. Oli kato pari vuotta voittanut silloin putkeen. Niin. Ja mä vielä mainostin, että mä lähdetään nyt käymään katsoa meininkiä sieltä. Siellä on aina ollut ihan sikana porukkaa. Niin. Ja sitten sanoit mulle sateenvarjoista, mä painoin sen auki, niin sit se vaan räjähtyi. Se oli kyllä hauska. Paino vaan sateenvarjo tällainen auki, niin no katsottu. Kärki vaan ampas jonnekin. Ja sitten me tapeltiin sitten siellä. Niin, totta kai tapeltiin. Joo. Kyllä sateenvarjo oli. Se oli tosi, oli mun lempisateenvarjo. Ehdottomasti yksi sateenvarjo, mikä mulla on koskaan ollut. Noin. Se on ehdottomasti sateenvarjo. Joo. Vai niin? Pitäisköhän se sitten laittaa pakettiin, jaksopakettiin. Täällä ihmetalossa homma toimii. Koska täällä on kuule minuuttejakin tullut yli 22. Mutta ei ole vielä tullut 45. No ei vielä, mutta ei kaukana ollut. No ei ollut. Joo, se on ihan hyvä tähän kohtaan. No. Ei tässä nyt parane liikaa jaadita. Niin, menee sitten ihan hassutteluksi sen jälkeen. Niin, sitten siitä. niin. Että pidetään homma lyhyenä ja ytimekkäänä. Nimenomaan juuri näin. Niin kuin pappikin sanoi. Niin, kyllä. Aamen. Niin. Tähän on hyvä lopettaa. No niin. Aamen. Aamen.